Moikka! Tämä videosarja on maahanmuuttaneiden osaamisen tunnistamisesta ja tämä on tarkoitettu kaikille teille valmentajille, ohjaajille, neuvojille, opettajille, jotka työssänne autatte asiakkaitanne tunnistamaan ja sanoittamaan omaa osaamistaan. Mun nimi on Raisa Haikala ja tämä video on osa Gimaran Function to Trainer kokonaisuutta. Maahanmuuttaneiden osaamisen tunnistaminen on ollut jo vuosikymmeniä kuuma peruna. Työkaluja on myös runsaasti, niitä on tehty erilaisissa projekteissa. Silti usein tuntuu, että ne työkalut on joko liian abstrakteja, liian tarkkoja, liian pitkiä, liian vaikeita käyttää tai ei sovellu just tähän tarkoitukseen. Pointti ei olekaan nyt siinä, saadaanko me tässä yhdessä luotua se paras työkalu, joka ratkaisee kaikki osaamisen tunnistamisen ongelmat. Pointti on sun osaamisessasi. Siinä, miten sä tiedät näiden työkalujen olemassaolosta, osaat valita oikeat työkalut oikeaan hetkeen ja ennen kaikkea siinä, että hei, sä et tee tätä työtä yksin. Tai edes sun tiimi ei ole niin uniikki, että se tekisi tätä työtä yksin. Pelkästään Suomessa on tuhansia, jotka tekee just tätä samaa työtä. Saati sitten Pohjoismaissa, Euroopassa, maailmanlaajuisesti. Kuvittele, että sulla on käytössäsi koko tämän verkoston tietotaito ja se auttaa sua onnistumaan sun jokapäiväisessä työssä. Ainakin mulle varsin kutkuttava ajatus. Tämän ensimmäisen videon aihe on, mitä varten osaamista tunnistetaan. Mikä on osaamisen tunnistamisen tavoite? Onko se saada töitä uudessa kotimaassa? Onko se löytää paikka ja tarkoitus omalle osaamiselle? Tässä on koko ajan pääpaino asiakkaassa, eikö? Silloin ensimmäinen kysymys kunkin asiakkaan kohdalla on, miten hän hyötyy tästä osaamisen tunnistamisesta? Pysähdytään hetki tämän kysymyksen äärelle. Valmentajien arkipäivää on yleensä hyvin erilaiset asiakkaat, joilla on hyvin erilaista osaamista. Mä kerron nyt yhden esimerkin, lyhennetyn version, jonka usein kerron erilaisissa valmennuksissa. Mun urani alkuaikoina yksi mulle silmiä avaavista hetkistä oli, kun puhuin kollegan kanssa, joka oli teettänyt luku- ja kirjoitustaidottomien ryhmässä tehtävää, jossa piti leikata kuvia aikakauslehdestä. Aikakauslehdestä kuvien leikkaaminen oli eräälle opiskelijalle ollut vaativa tehtävä jo pelkästään siitä syystä, että kun hän sai aikakauslehden käteensä, hän tarttui keskeltä sivua ja lähti kääntämään sivua sillä tavalla, että kun sivu kääntyi, se oli jo täysin rypyssä ja rikki se koko sivu. Merkittävää tässä on se, että me ei aina edes ajatella, että se, että me osataan kääntää aikakauslehdestä kirjasta sivu täältä oikeasta alalaidasta, on opittu taito. Me opitaan se niin pienenä, että tätä osaamista me ei osata edes arvostaa. Tällä esimerkillä mun tarkoitus ei missään nimessä ole arvottaa, sillä mä tiedän, että siinä ympäristössä, mistä tämä aikuinen ihminen tuli, mä en todennäköisesti pärjäisi hetkeäkään. Mun osaamisella ei siinä ympäristössä varmasti olisi juurikaan käyttöä. Toisessa ääripäässä meille saattaa tulla asiakkaita, joilla on pitkä kansainvälinen ura, koulutukset huippuyliopistoista ja 10 sivun CV, josta pitäisi sitten löytää se olennainen ja miettiä, miten tätä asiakasta nyt pystyy auttamaan. Skaala on laaja. Sun osaaminen merkitsee. Kun meille sitten saapuu asiakkaaksi näitä ääripäitä ja kaikkea siltä väliltä, me ollaan melko mahdottoman tehtävän äärellä. Silloin helposti tapahtuu niin, että huomio keskittyykin siitä itse asiakkaasta ja hänen osaamisen tunnistamisestaan ja hänen tarpeistaan meihin, mun työhön, siihen järjestelmään. Me kaikki ollaan osa jotakin instituutiota. Meidän työssä on tavoitteet, edellytykset, pakot,
Yksi konkreettinen pakko voi esimerkiksi olla, että jokaisella asiakkaalla on valmennuksen päätteeksi CV. Silloin on tärkeää, että minä suoriudun työstäni hyvin, saan raksin ruutuun, että Raisa on tehnyt jokaisen asiakkaan kanssa CVn. Mutta huomio ei enää olekaan siinä asiakkaassa ja hänen osaamisessaan, vaan huomio keskittyy siihen, miten minä työstäni suoriudun. Miten sitten välttää se tilanne, että me tehdään asioita järjestelmää varten tai mua ja mun työtä varten ja huomio siirtyykin sieltä asiakkaasta ja hänen tarpeistaan instituutioiden pyörittämiseen? Tärkeä kysymys on, että mitä sitten tapahtuu, kun osaamisen tunnistamisen prosessi on valmis, mitä se toki ei koskaan voi olla. Mitä sitten tapahtuu, kun asiakkaalla on se CV kädessä ja Raisalla raksi ruudussa? Miten asiakas ymmärtää sen CVn? Miten hän sitä käyttää? Miten hän sitä muokkaa? Miten se auttaa häntä löytämään paikkansa suomalaisessa yhteiskunnassa? Isoja kysymyksiä. Asiakkaasi ei koskaan tunnista osaamistaan sua ja järjestelmää varten, vaan hän tunnistaa sitä itseään ja uraansa varten. Tämä on ehkä itsestäänselvyys, mutta kun tarkastelet omaa toimintaasi, kannattaa pysähtyä usein miettimään, miksi, mitä varten tätä asiakkaan osaamista tunnistetaan. Sun tehtäväsi valmentajana ei olekaan tietää toisesta kaikkea, koska todennäköisesti se kaiken tiedon siirtäminen sinulle ei välttämättä edistä sen asiakkaan työllistymistä juurikaan. Sun tehtävä on auttaa sun asiakasta näkemään kaikki se osaaminen, jota hänellä on, ja arvostamaan sitä. Joskus, tai voisin sanoa ehkä, että useimmiten, itse prosessi on tärkeämpi kuin lopputulos. Viimeiseksi vähän aktivointia ja kutkutusta sinne päin. Kirjoita kommentteihin tai puhukaa tiimissä, ihan missä vaan. Keskustelkaa, oppikaa toisiltanne. Puhukaa lisää, koska sillä tavalla tieto kasvaa eksponentiaalisesti. Millä perusteella sä valitset asiakkaan kanssa käyttämäsi välineet? Vinkkaa muille hyviä työkaluja, esimerkiksi tässä kommenttikentässä. Millaisissa tilanteissa itse prosessi on lopputulosta tärkeämpi? Voitko kertoa esimerkkejä? Nähdään seuraavassa videossa, jossa aiheena on, mitä vasten osaamista tunnistetaan.